Mä niinku... Oikeesti toi jäbä tippu faalta makee tohon. Make a pop bitch, by the curve, American history X. Burn the churches to the dirt, walk up the door. Eli noin sun puolesta moro, ja tänään me tosiaan pelataan Skywarsia Hypixelissä uutta pelivideota. Tää on mun pelikanava Petsku, kaikettakaa mun pääkanava Pekka Ahosolla, sinne tulee vlogeja ja mutta vähän erilaisempaa, mutta silti aika hyvää materiaalia. Mut kuitenkin avataan nyt tässä alussa vähän soloja, koska mulla on vaan joku kaksi kittiä, ruki ja grenade soloon, ja joten joo, mulla on 101 sielua ja melko runsaasti rahaa, jos mä haluan lisää. Rockit, solo. Okei, testataan sitä. Tämä pari lisää. Healerkit, Teams. Okei, no mä en itse asiassa niin paljon pelaa Teamsia, että luultavasti en tule niin paljon käyttämään tuota, mutta on sekin ihan jees. Medium bag of coins. Otetaan vielä yksi, koska joku kitti oli vielä jees. Small bag of coins. Okei. Tosiaan, mut testissä frog kitti. Mitäs kaikkea siinä on? Siinä on frog chest plate. Mitä siinä on? Okei, sen näkee nyt. En tiedä mitä niinku hyötyy tästä kitistä on, ei tästä myös paljon. Okei, tälleen, että jos puuttuu pari armoria, niin saa nahkasi siihen tilalle, mut niinku... Mä tehdään aikaisemman ruokille, mitä tää on? Speed 2 ja ui. No okei, tossa toi on aika hauska kyllä. Otetaan se. Tää on muuten ei periaatteessa aika häiritsevä, et niinku... Ujuma. Niin. Tää on periaatteessa aika häiritse, mut on se nyt aika kova. Pompo kombo. Oikeesti toi jäbä tippu faalta makee tohon, miten? Nyt sitten ollaan seuraavassa pelissä ja taas on testissä Frog Kitty, joka vaikutti äsken ihan hauskalta, joten testataan nyt sitten uudestaan. Ei tää kyllä mikään super ylijumala kitti on, mutta kuitenkin on se ihan jees. Mitä? Ei kato, kannata tulla mun saarelle tolleen. Silläkin on frogi. Frogi battle. Voi vittu! Mä niinku kombosin sen, mut sit se sai heitettyä mut jotenkin tai jotain tonne pois. Toi on kärsittä, mut sit taas seuraava peli. Otetaan taas tällä frogilla, koska se vaikutti noin pari kertaa ihan hauskalta. Mutta joo, toi on hauska, täällä pääsee aika nopee tonne saarelle. Mä itse voi vittu! No niin, nyt ollaan sitten taas seuraavassa matsissa ja katsotaan, jos tää menis pikkusen paremmin. Toi frogit, se on kyllä ärsyttävä, kun siihen niitä on niinku tolleen nopeasti vaihtuu nyt kamoin. Tää frogit, tää on kyllä todella läppä. Mun kone on todella huono, että mä haluaisin tehdä muita pelejä, ehdotelkaa mulle muita pelejä. Mutta mä en varmaan pystyykö tää pyörittää mitään, koska tää pyörittää Minecraftiakin aika kämmäisesti ja mulla on huonommat asetukset. Että, joo. Mutta katsotaan nyt, jos täältä vähän porukkaa löytyis. Okei, joo, ehkä. Ehkä kuitenkin niinku ei tapella, että sä voisit niinku jättää mut rauhaan ja... Mä tiedän miksi. Come on! Okei, sillä on joku yksi HP. Okei, nyt sillä on yksi puoli. Luulen, että saa olla tiputettua. No niin. Tuli eka ihan jees tappoja. Sieltä toinen. Mä oon tosiaan kuunnut nää kaikki matsit putkeen, että mä en hirveästi leikkaile. Kyllä mä leikkailen, mutta mä niinku... Vitsä mä oon kyllä ruumi. Venään. Ei mitä! Oi, kova! Nyt niitä appleja naamaa siis. Mitä? Kolme tappua aika. Siis toi meni siis yllättävän hyvin. Siihen virtoin nyt kuinka pitkään aikaan mä en niinku oo pelannut tai pelaa Minecraftia. Tää frogi, tää on oikeesti aika kova. Mä luulen, että nyt niin hyvä olla. Et vähän nahka-armoria kuin potion. Mut tää on oikeesti aika kova. Mä luulin hetken, että ne tiimaa. Mutta nyt on enää tää jäpä. Ja silloin bovi. Se tekee tästä pikkusen haastavampaa se, että silloin bovi. Mutta mä oon kyllä täällä keskellä, niin mä oon saanut kyllä aika tehokkaasti tavaraa. Musta tuntuu, että sille ei myöskään vielä mitä enderpearlia, mutta se saattaa jopa saada, koska tässä tulee se refill. Mutta... Please, toimi. Ei vitsi. Okei, mä lähdin tänne vähän keskemmälle ja mä etin täältä jotain tavaraa, koska musta tuntuu, että se ei ole ihan ehtinyt olemassa kuitenkaan Fire Aspect-miekka. Parempaa armoria.
ei ollut itse parempi edes. No miten Fire Aspect miakka oli aika kova ja nyt se kuitenkin oli täällä saarella, että... Musta tuntuu, että se mun potion ei ole enää voimassa. Joo, voi hyvin olla. Joo, tuntuu kyllä siltä, että en mä yhtään nopeampi tai pompukkaampi. Pompukkaampi! Mikä sana on pompukkaampi? Niinku poppi paremmin. Hei, nyt et ehkä kuitenkaan bovaa mua. Ei se kyllä tuolta asu, se on nyyppä. Ei se nyt varmaan ihan nyyppää, mutta on se niinku... Ehkä jotenkin vähän niinku huonompi kuin mä mulla oli tommossa. Kun mä en edes muistais mitä mulla on. Okei, mitäs mä nyt tän saisin, jos mä niinku taktisesti yritän? Onko se Ender Pearl? Ei. Ja kun mä näin, että siinä kädessä olisi ollut. Ehkä sillä oli, tai sit se oli joku... joku juttu. Okei, siitä vaan, jos haluat mennä kämppää. Tuntuu, että se nyt bovaa mua. Ei. Silloin, eikö sillä ole Ender Pearl? Vitsi, kun mulla oli zoomia tässä. Tunny! Nyppä! Tunny! Nyssö! Sitten kun se juoksee ihan sellainen tonne. Tai tonne, tai aina tonne. Mulla itseasiassa... Mitä mä nyt niinku... Mitä mä lähtisin käsittelemään tätä tilannetta? Mä kyllä... 5 minuuttia. Kyllä. Mä en halua tosta lähteä, koska se saa bovattua tai heitettyä, mut... Sanoit siis vielä, että mä käännän siellä. Okei. Okay. Mä en käännä mun selkä. Vompu kompa! Ui, kova! Oe! Yes! Nice! GG! Kova! Okei, tää video oli tässä. Toivottavasti tykkäsit videosta. Vähän erilaista kuin se tylsää tekittiä. Ja kertokaa mulle peliehdotuksia sun muita. Käykää tsekkaa mun pääkanava Pekka Ahosalla. Sinne tulee muunlaisia, mutta aika hyviä videoita. Ja toivottavasti tää mun kanava alkaa nyt vähän kasvamaan. Ja ei mulla muuta selvä mun puolesta. Moi!